Tervetuloa kokeeseen 1. Tilan ja ajan havaintokyky. Kolmea subjektia pyydetään arvostelemaan 15 sekunnin ajan kulku. Me oletamme, että tämän ajan keston havaintokyky tulee muuttumaan paikallisuuden tietoisuudesta. Kolmea subjektia. Kolmio, ympyrä, neljö. Havainnoillaan erilaisissa ajan paikallisuuksissa, jotka saattavat olla 15 sekuntiin. Näin päättyy elementtinen kokeilu 1. Ole hyvä ja täyttäkää kyselykaavake niin perinpohjin ja rehellisesti kuin mahdollista.